No niin, nyt takkahommien sekaan tämmönen Nitro White Stoutti. Toi Nitrohan on semmonen, että sitä pitää ravistaa ja siinä luki shake hard, pour hard päällä ja kaadoin sitä niin kovaa, että tölkkikin tässä vahingoittu. Tää on numero 12 näistä kepuista, jotka on numeroitu niissä paketeissa. Tämä on Ukamba Bearworks, jota niin on toi hyvä laageria muistaakseni. Ja jotain muutakin, mutta en muista minkälainen se toinen, ei varmaan niin herkuinen sitten. 5.5 ja 3.30. Ja tämä värihän on tommonen, kuntohan vähän laitetaan takkaan nyt uskaltaa olla. Vaalea kieltämättä se on, ettei ole semmonen normaalin stoutin tumma. Pistävät humalat tulee, ei mauvas. Ei tää stautilta kyllä niinku tuoksu. Jaha, nyt on, joo, näette siellä on toi klipsu ehkä näette, en tiedä, nyt se kevahti tonne pohjalle tuolla leijuu. Niin kovaa kadetti, että se meni tonne sekaan. Tässä sitä ei tosiaan näykään päällä. Niin, makukaan ei nyt kyllä sellainen stauttinen. Mikä miltä maistuu? No ei niinku stautista ei tietoa ja sen tylsä humala. Se on joku, mä en tiedä, tosiaan ei nyt lukenut taas, mutta semmonen humala, mikä saa mut aina miettimään, että on ollut vähän sanon ilmaa ja niinku hapettunut. Eli auki ollut jossain pöydällä jonkun aikaa. Niin, ei tää nyt pahaakaan, mutta tämmöstä tylsää juomaa kuitenkin, että kyllä mä mieluummin tavallisen kepun ottaisin virkistävyyden takia vaikka 2/5.